mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Juhani Jasu, ikävä kyllä teille, ikävät lukemat tänään. Ei kyllä aivan se suoraan heijastanut tuota peliä, mitä sinun mielestäsi? No joo, kaksi erää. Pelattiin ihan hyvin ja tokas eräs olisi ollut paikkoja tehdä maali, mutta ei tehty ja hävitti. Teille kuitenkaan uusimpien tietojen mukaan ei vielä playoff-paikka ole kadonnut, eli tästä lähdetään sitten uutta nousua hakemaan taas. No joo, niin kauan kun pienikin mahdollisuus on, niin kauan täysin yritetään. Mikä uskot, että tänään oli suurin ongelma teidän maalintaossa? No en mä tiedä, Rajani pelasi ainakin tosi hyvä peli. Ja kolmannes eräs sitten, kun oltiin tappiolla siinä maalilla, kahdella maalilla, niin eihän me sitten enää hirveästi päästy paikoillekaan. Et hyvin lukko puolusti sitten, mutta tokas eräs mun mielestä Rajani piti aika paljon lukko pystyssä sen ajan, kun meillä oli hyvä painostusjakso. Tässä kohtaa vähän hilpeämpiä asioihin vielä, että onko yhtään minkä sortin tunnelmia nyt, kun tulee takaisin tänne kotikaupunkiin? No onhan tää spesiaali, et ei voi sanoa, että olisi yksi peli muiden joukossa. Selvä homma, kiitos tsemppiä jatkoa. Jees, kiitti. Olli Sipiläinen, onnittelut voitosta. Itsellesi tänään ottelun voittomaali. Aloitetaan siitä, että kerro hiukan, mitä tuossa maalissa kävi ja mitkä tunnelmat sen puitteissa. No tuli... Oliko Mikkola iluantu hyvä syöty siihen oikeaan laitaan ja sai viivan jälkeen sen verran tilaa, niin että päätin ampua sitten. Siellä oli Komulainen panna hyvin maalille, niin siinä oli kiva tykittää. Teillä on nyt joukkueessa muutenkin onnistumisia aika laajalta rintamalta. Onko tämä nyt sitten Sipiläisen maalihanojen aukaisemisen merkki? No en nyt tiedä, että niitä tulee tasaisin väliajoin. Toivottavasti tulisi vielä vähän lisääkin. Tärkeät pelit ovat edessä. Tänään tosiaan tämän illan pelissä molemmilla paineita, tietenkin vähän eri sorttisia paineita. Mitä sä koet ennen peliä, miten paineet painoi ja käytettiinkö HPK-paineita hyväksi? No se ainakin tietti, että HPK ainakaan tuli luovuttaa. Ne pelasivat tänään elämästä ja kuolemasta ja meilläkin on tässä nyt ihan tärkeitä pelejä, että pyritään saamaan mahdollisimman hyvät asetelmat tuohon playereihin. Ottelu oli tosiaan aikamoista vääntöä ensimmäinen erä ja toinenkin erä vielä. Siinä oli hyvin tällaista vahvaa edestakaisin mentaliteettia. Välillä HPK oli tosi vahvasti kiinni kiekossa koko aikaa. Miten itse sanoisit, että missä Lukko oli tänään parempi muuta kuin maaliteossa? No kyllä siinä sitten maalivahti pelasi muutama siihen alkuun. Eka 30 minuuttia oli vähän huolimatonta, mutta sitten ruvettiin vähän pysyä paremmin kiekossa ja ei menetelty pahoissa paikoissa niitä ja saatiin ne maalitkin siihen. Viimeinen erä oli aika mallikasta pelaamista. Itsellesi tuo sinun vanha tutkaparisi, Filip Riskakin on palannut nyt kokoonpanoon. Onko nyt taas hyvä pelata, kun tuttu tutkapari siinä mukana? No siinä on hyvä pelata, kuka siinä vaan on ollut. Kyllä siinä on kaikki paikkaiset täyttänyt, ketä siinä on ollut. Mutta on se. Kiva, että sä ihan loukkaantunut takaisin, että hyvä näin. Tosiaan tuossa oli hetken aikaa kova loukkaantumistilanne. Kuitenkin silti joukkue näytti erittäin vahvaa pelaamista. Ja nyt sitten, niin kuin Dufa on sanonut, että kiva, kun on jopa valinnanvaraa pelaajista. Miten tämä nyt vaikuttaa? Tuleeko lisää kilpailua vielä joukkueen sisällä peliajasta vai miten? No kyllä, siellä joutuu nyt tervetkin kaverit olemaan katsomassa. Ei tarvitse käyttää kahta pakkia sentterinä siinä. Mutta se oli tietysti ihan hyvä meille, että jouduttiin vähän hakea sitä rutistusta enemmän sieltä, että saatiin niitä voittoja kairattua. Se teki hyvää meille, että nyt saadaan noita terveitä jätkiä taas takaisin. Sitä on hyvä jatkoa. Tässä vielä tosiaan muutama tärkeä peli. Miten loppukauteen, lähdetäänkö vielä jotain taktiikoita hiomaan vai mennäänkö nyt sitten vaan sillä, että yritetään voittaa kaikki ihan näillä? Ei tässä mitään enää ruveta hinkkaamaan. Yritetään pelata siitä. Sillä, millä nyt on viime aikoina pelattu, että sitä jyskytetään, että se peli on sitten valmista playereissa. Selvä homma, kiitos ja tsemppiä seuraaviin matseihin. Kiitos. Makea voitto jälleen kerran.
aloitetaan nyt vaikka siitä ensimmäisestä pelin käännekohdasta. No kyllä mä nostan materiaalia ensimmäiseksi esille, että ratkaisijat varsinkin, niin toi Lukolla tuli tänään ratkaisijoita kakkoskentästä kahdella maalilla ja neloskentästä yksi maali, niin silloin kun ykköskenttä pimennos ja tämän pimennos tuloksen valossa ainakin, niin silloin on muiden nostava esille ja nyt on hyvä kevättä pelaava kakkoskenttä varsinkin, niin ottanut iso roolia. Et kyllä se on, iso lenkki. Ja sitten toinen käännekohta. No toiseksi taas, niin otetaan tämä maalivahtipeli tähän väliin, niin yllättäen nolla peli taas kerran Zapolskille, että kuudes peli ja kolmas nolla siihen, niin ei huono saldo ja ajatellen kevään tulevia viikkoja, niin meillä on hyvät lähtökohdat. Ja sitten jännittävä kolmas käännekohta. No otetaan se ottelu toinen erä, että vaikka Lukko tehnyt siinä kuin yhden maalin, mutta Kerho paino päälle kuin yleinen syyttäjä ja laukaukset oli huonoja, mutta Lukko puolusti hyvin siinä ja oli tiivis viisikkopuolustus siinä Zapolskin tukena, niin kyllä se omalla tavallaan siinä vaiheessa, kun Kerho kuitenkin tarvii sitä maalia ja tarvii voittoa tästä pelistä väkisin, niin kyllä se syö itseluottamusta, että jos sä vedät 40 minuuttia nollaa, niin ei se ole helppo silloin lähteä kolmanteen erään. Niin kuin sanoitkin tuossa, että syö itse luottamusta, kun tosiaan tärkeä peli ja näin. Mutta uskotko, että siitä on nyt ollut boostia? Lukko taistelee kynsin hampain sarjataulukon toisesta sijasta ja HPK taisteli paikasta playoffeissa. Kuinka paljon uskot, että tämä vaikutti tämän illan peli? No totta kai siinä molemmilla on omat paineensa, mutta omat tavoitteensa vielä oli molemmilla joukkueilla. Mutta kyllä mä sanoisin, että Lukon oli niinku helpompi siinä kohtaa, että ei se ole koskaan, kun se ei ole missä käsissä toi homma siinä mielessä HPK:lla, että se vaatii Ilveksen jotakin tappioita ja sitten taas oma joukkue voittoa, mutta ja Lukolla sitten taas vastaisuudessa, niin kakkonen tai kolmonen runkosarjassa, niin käytännössä kotietu on parempi kuin se, että kumpa saa ole kakkonen tai kolmonen, on ihan sama varmaa, että ei se ole helppo tuolta takaisin vaiheessa kerhoasemassa niin pelata sitä peliä, että se on, urheilu on tämmöistä, että silloin se on joskus omissa käsissä ja joskus ei omissa käsissä, että vaikea lähtökohta Kerholla tänään. Alkukaudesta Lukko pelasi erittäin hyvää ylivoimaa, voitti oikeastaan ottelut ylivoimalla, näin voidaan sanoa. Nyt kuitenkin viisikko puolustaminen on noussut erittäin isoon merkitykseen. Mitä sä luonnehtisit, mikä on tällä hetkellä syy, että Lukolla menee näin hyvin? No joo, että kyllä se, varmaan mä luulen, että siellä on sen verran niitä herroi sanotaan valmennuksesta lähtien pelaajistoon, niin ketä on niitä kannuja kuitenkin matkan varrella nostanut ja nähnyt, että millä ne tulee ne voitot. Että hyökkäämällä sä voit voittaa yksittäisen pelin, mutta kyllä se vaan niin menee, että kannun sä voitat puolustamalla. Ja nyt on saatu palaset kuntoon ja puolustuspeli noussut hyvään rooliin. Että mä näen sen yhtenä isona asiana, että Lukko on parantanut todella paljon sitä osa-aluetta ja se on tärkeä lenkki varsinkin, kun playoffeihin lähdetään. Selvä homma. Kiitos. Me nähdään. Kuule, runkosarjan vikassa ottelussa taas. Joo, kiitoksia.